ja tervetuloa jälleen Navigaaren seuraan. Tänään ryhdytään kuntotalkoisiin, kun aloitamme purjehtien ja veneilijän keväthuollot. Tutustumme myös pariin, kilpajollaan sekä seuraavan Volvo Ocean Racing reittiin, joka julkaistiin hiljattain. Aloitetaan kuitenkin ajankohtaisella ja keväisellä aiheella, nimittäin heikoilla jäillä ja vesiturvallisuudella. Näistä aiheista meitä valaisee näin veneilykauden kynnyksellä veneilyn ylitarkastaja Kimmo Patrakka. Uusi veneilykausi tekee pikkuhiljaa tuloa, vaikka tuossa järvissä ja hieman meressäkin on vielä pikkuisen jäätä. Milläs mietteillä uutta veneilykautta nyt odotetaan sitten uudessa liikenteen turvallisuusvirastossa? No hyvillä mielin tietysti. Veneilijät pääsee vesille ja odotetaan, että tulee hyvä ja aktiivinen veneilykausi ja toivotaan, että siellä sitten myös turvallisesti liikutaan. No mikäs tällä tuo liikenteen turvallisuusvirasto oikein on ja millä lailla se nykyään veneilijöihin liittyy? Liikenteen turvallisuusvirasto on vanhan ajoneuvohallintokeskuksen, ilmailuhallinnon, rautatieviraston ja merenkulkulaitoksen meriturvallisuusosaston yhteenliittymä, jossa sitten veneilyasioita käsitellään veneilyyksikössä ja sitä kautta liittyy tavallisiin veneilijöihin. Minkälaisia asioita tämä virastojen yhdistäminen sitten mukanaan toi veneilijän kannalta? Veneilijän kannalta tuli semmoisia muutoksia, että käytännössä kaikki veneilyn turvallisuuteen ja tekniikkaan liittyvät asiat on täällä liikenteen turvallisuusvirastossa. Ja sitten taas väylät, merikartat ja tämän tyyppiset asiat ne on sitten liikenneviraston puolella tai sitten tuolla Meritaito-osakeyhtiössä, joka sitten huolehtii väylien kunnossapidosta. www.veneily.fi on semmoinen hyvä sivusto, jossa kerrotaan kaikkia vesillä liikkumiseen ja ennen kaikkea turvallisuuteen liittyviä asioita. Siellä on myös huvivenedirektiivistä aika paljon tietoa, jos miettii niin kuin veneen rakentamista tai tuomista Euroopan ulkopuolelta. Ja sitten ihan reittisuunnitteluun, en puhtaasti reittisuunnitteluun, mutta tämmöiseen niin kuin matkan suunnitteluun, niin veneretki.fi-palvelu, joka perustuu sitten tämmöiseen karttapohjaiseen järjestelmään, niin sieltä pystyy sitten katsoa vähän, että minkälaisia palveluita on missäkin satamassa. Ja sieltä löytyy valokuvia, ihan yksityisten ottamia valokuvia, ja sinne voi rekisteröityä ja viedä myös omia tietoja sinne ja vinkkejä jostain hyvistä luonnonsatamista, joita haluaa jakaa. Onko nyt tälle vuodelle tullut jotain uusia säädöksiä tai asetuksia, mikä koskisi tavallista huviveneilijää? Tähän mennessä ei ole vielä tullut mitään uutta ja ihan suoraan ei ole mitään uutta tulossakaan. Se pitää tietysti vaan muistaa, että venerekisteri pitää päivittää. Ne vanhat rekisterissä olevat veneet pitää päivittää lokakuun loppuun mennessä tänä vuonna. Että tämä kesä on aikaa vielä mennä vanhoilla rekistereillä ja sitten sen jälkeen, jos ei ole päivittänyt, niin poistetaan rekisteristä. Kohta alkaa olla se hetki, kun veneitä lasketaan vesille, mutta samaan aikaan ihmisiä näkyy vielä pilkilläkin tuolla jäillä. Minkälaisia ajatuksia se herättää? No on se tietysti huolestuttavaa, jos katsoo tuota jäätä tuossa, niin en mä kyllä tuonne lähtisi kävelemään ja ei siellä kyllä hirveästi pilkille kannata lähteä ylipäätään jäälle lähteä kävelemään. Ja jos vieressä lasketaan venettä, niin on se nyt huolestuttavaa, että jos se vene pystytään siitä jää läpi laskemaan. Että kyllä tällä hetkellä pitäisi pysyä pois sieltä jäiltä. No minkälaisia tilastoja alkuvuodesta on kerätty? Onko ihmiset osanneet tuolla jäillä tänä vuonna käyttäytyä vai onko niitä jäihin putoamisia sattunut entisen malliin? Ydintalvi meni aika hyvin. Tammi-helmikuussa oli 3 hukkunutta kaiken kaikkiaan, mutta sitten tuossa maaliskuun 2 ensimmäisen viikon aikana meni jo 6 lisää. Että siinä mielessä ollaan niin kuin huonoan suuntaan menossa ja varmaan tässä nyt huhtikuun aikana tulee sitten vielä niitä lisää. Että täytyy nyt vaan toivoa, että pysytään kuitenkin alle viimevuotisissa lukemissa. No teidän virastonne on omalta osin mukana myös Viisaasti vesillä ja sen myötä myös Viisaasti jäillä -kampanjassa. Mitä tuolle Viisaasti vesille -kampanjalle kuuluu? Kampanjalle kuuluu hyvää tällä hetkellä, että meillä on itse asiassa juhlavuosi menossa siinä mielessä, että kampanjan kiinteästi liittyvä Viisaasti vesillä -kiertue viettää 20-vuotisjuhlavuottaan tässä ja meillä on siihen liittyen tulossa kaikkea mukavaa tuossa kesän alussa ja sillä jatketaan sitten eteenpäin kesän myötä. No nyt tässä 20 vuoden aikana olette koettaneet ne veneilijöiden asenteisiin ja tuohon vesiturvallisuuteen paneutua, niin minkälaisia tuloksia nyt on 20 vuoden aikana saatu? Puhtaasti jos tilastoja katsoo, niin ollaan parempaan suuntaan menossa koko ajan, että 2000-luvun
ollaan käytännössä koko ajan oltu alle 200 hukkuneen per vuosi. Ja sitten jos vertaa vesiliikenteeseen, niin vesiliikenteessä ollaan siellä 50, pikkasen alle 50 vuositasolla. Että suunta on koko ajan alaspäin, eli kyllä jotain tekemistä kampanjallakin sitten varmaan tässä on. Tietysti säätila vaikuttaa ja joku on sanonut, että voidaan suoraan verrata jäätelön kulutukseen hukkumistilastoon. Mitä enemmän menee jäätelöön, niin sitä enemmän hukkuu ihmisiä. Veneilijät on tänä päivänä kyllä yllättävän hyvin tietoisia siitä, että miten siellä kannattaa liikkua ja turvallisuuskysymyksistä. Ja varsinkin järjestäytyneet veneilijät on hyvinkin valveutuneita sen suhteen, että sinne ei nyt ihan mitään tahansa lähteä. No minkälaisia terveisiä nyt sitten ihan aloittelevalle veneilijälle lähettäisit liittyen turvallisuuteen ja ihan tuolla vesillä liikkumiseen? No ihan ensimmäiseksi kannattaisi hakea tietoa siitä, että miten vesillä ylipäätään liikutaan. Tämä veneily.fi-sivusto on aika hyvä paketti siihen, ja sitten sen lisäksi ottaa päälle siihen jonkun veneilykoulun, jossa opetetaan perustaidot navigoinnista, vesillä liikkumisesta ja tämän tyyppistä, meriteiden säännöt ja muut. Sillä saa aika hyvän paketin siihen lähteä. Jos lähdetään liikkeelle siitä ihan puhtaasti tästä keväästä, nyt kun ruvetaan rapsuttaa niitä veneen pohjia, niin sen lisäksi, että huoletaan se vene, niin huoletaan myös kaikki turvallisuusvälineet, pelastusliivit. Jos on paukkuliivit, niin viedään ne valtuutettuun huoltoon huollettavaksi ja sammuttimet huolletaan ja kaikki turvallisuusvälineet, moottorihuolto, tämän tyyppiset. Ja sitten kun lähdetään sinne vesille, niin pidetään ne huolletut liivit päällä. Kaikki tietää, missä turvallisuusvälineet on. Osataan käyttää sammuttimia, osataan käyttää raketteja ja korkataan vasta kuivilla. Jätetään se alkoholi sitten sinne maihin vasta, jos sitä halutaan nauttia. Eli nyt keväästä alkaen niin ei jätetä niitä aivoja sinne narikkaan? Ei todellakaan jätetä.